tämä työttömänä olo tietysti mitään mukavaa ole. Mut siinähän tuo on työeläke lähestynyt akasta kärpäsiä lähdessä. Mun tokihan tuo on mennyt vähän huonoks, kun ei taho kärsiä ennen sätkeä tehdä, kun on jo sivut itke. Ja akkakin on jo laittuna niin paljon, että ei se ole enää vippaa kuin vähän kielessä. Mut onhan ne työttömälläkin omat hyvät päivänsä, niin kuin mulla tänä päivänä. Kun se nuori poika, se jahvetti, on mielenikäisessä tiaskortissa. Tänään minä onnellinen oon, kun se nuori poika piäsi kortistoon. Kahden viikon piästä hältä ruokarahaa saan, kun se ensimmäistä kertoo männö kuittomaan. Viljalla ja minulla on 12 lasta, 12 kortistossa tämä jahvetti omasta. Töitä pitäis löytää etes, minun se on totta. Muuten hukka investointi meillä on tuo potta. Rahapussia en ole tarvinnut mä vuosiin, eikä ole investoitu hiljankin kerkuosiin. Rahapussista mä hyvän kärpäsläpän saan, ja hiljampisin kyläreen suppiat nyt navettaan. Navetta on tosin tyhjä, kantturat on myöty. Kun on tullu oikein nälkä, kynsiä on syöty. No onneksi on harrasteena kalastus tuo mulla. Muuten maha tyhjäks menis kerta pierrasulla. Viime jouluna ei oisi syötynä meillä lihoo. Onneks sattu hirvi kulkemaan liian läheltä pihoon. No ei se ryökäle pitkään kerinnä siinä käskennellä. Kun minä sitä läpitten laskin täyteisellä. Työttömänä naapurista on myös Toivo Ryynänen, joka aamu asemalta kirvesmiehen löyvät sen. Kädessään on Ryynäsellä paperinen kassi, vaikka sitä höyske kuuluu siellä ei oo vatupassi. Pikku ryppy hyväks on, kun piluttaja pistää rintaan. Voi jos alkoholia saes ministeri hintaan. No ministerin palkka tosin nykyään on niukko. Mitenkä ne tulloo toimeen, kun mulla on näin tiukko. Lama jatkuu pitenee, vaan lomautusten jono. Herroja kohta persille potkii työttömien mono. Työttömänä neuvon minä ministerit teitä, että elkeepä tehdä mitään, niin ei tuu virkaan viin.